Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! No niin, meillä on tytöt tulossa joulunviettoon tänne Italiaan ja ollaan siivoiltu täällä oma asunto valmiiksi nyt sitten joulua varten. Niin aika kivan näköistä jo on. Seuraavaksi pitäisi ommella noita pellavalakanoita. Nyt on vielä vanhat lakanat. Eli tosiaan olisi tarkoitus tehdä semmoset, jos on helmarimpsut, niin peittyy noin varavuoteet tuolta alhaalta sitten. Ja sitten puuttuu vielä noin ohjeistukset kehyksistä, mitä laitetaan asukkaille tänne asuntoon. Mutta muuten on jo valmista. Täällä on kylppärissä laitoin kanssa pyyhkeet valmiiksi tyttärille ja ne on kanssa vanhoja. Pitää ommella semmoset pellavapyyhkeet myös tänne. Tosiaan uusi suihkukoppi nyt myös valmiina ja sinne menee kivasti myös noin shampoopullot hyllylle. Ja pideeseen on vaihdettu saman sarjan hanakuntoon lavuaari. Sitten mennään katsomaan makkareita. Ensimmäisenä tähän pienempään makuuhuoneeseen. Tässä on myös tosiaan levitettävä tuo sänky ja sitten on TV-taso. Ja molemmista makuuhuoneista löytyy myös ilmalämpöpumppu. Ja nyt täällä on myös wifi. Ja sitten tänne isompaan makkariin, eli täällä on toi lisävuoteena tommonen kerrossänky. Ja sitten on parivuode. Lakanat on tosiaan vanhoja. Ne pitää vielä pellavaiset ommella rimpsulakanat. Täällä on hyvin säilytystilaa. Täällä isommassa makkarissa on lipasto ja vaatekaappi. Ja sitten on lisäksi työtaso tuossa ikkunalaudalla. Ja ilmalämpöpumppu myös täällä. Eli nyt ensimmäisen vuoden aikana saatiin aika lailla tämä pienempi loma-asunto valmiiksi ja seuraavaksi jatketaan sitten ton isomman loma-asunnon remontin osalta ja siihen on tulossakin sitten vähän isompi remontti. No niin, tänä jouluna näyttää vähän eriltä. Viime jouluna oli lähinnä pahvilaatikoita ja pari tuolia täällä olohuoneessa. Meillä on tyttäret Suomesta käymässä täällä Italiassa ja vietetään joulua täällä, mutta on kyllä kokkailtu suomalaisia perinnejouluruokia nyt tällä kertaa. Täällä on jotain asioita, mitä ollaan Suomesta otettu mukaan. Ei ihan hirveästi jouluteemaisia koristeita nyt otettu, mutta jotain kuitenkin. Ja sitten ollaan hankittu täältä Italiasta lisää.
Joulukuusi tänä vuonna sitten hankittiin tällainen jostain paikallisesta rautakaupasta oikea kuusi, kasvatettu kuusi. Ja tää ei ollut sellainen, mikä olisi katkaistu, vaan siellä on pohjassa sitten ihan juuret ja mullat ruukussa ja paikalliset rautakaupat ja muut kaupat on täynnä näitä joulukoristeita. Italialaiset tuntuu panostavan niihin kovasti. Ja sitten Sari on tehnyt tänne. Meillä oli yksi semmoinen kristallikruunu, mikä meni vähän rikki. Ollaan siitä otettu kristalleja sitten varaosiksi muihin lamppuihin. Ja nyt sitten Sari teki niistä tommosia hienoja kuusen koristeita. Ollaan paljon poltettu takkaa tässä jouluna. Nyt ollaan lähdössä syömään, niin ei ole takka päällä, mutta tänä iltana varmaan taas poltellaan. Se lämmittää mukavasti. Jonkun verran on tullut puuta tosta, kun puutarhurit on pihalla tehnyt hommia. Niin toki sitä nyt ei suoraan voi vielä polttaa, mutta jossain kohtaa sitten, kun se on kuivanut. Mutta meillä oli aiempia puita tossa ja niitä on vielä jonkun verran riittänyt. Ja sitten kun ollaan tuolta pihalta katkottu noita puita ja raivattu, niin niitä ollaan sitten kasattu sinne. Ehkä semmosia kuivempia, pienempiä oksia ollaan sitten pystytty jo polttamaan. Katsotaan minkälainen sää on ulkona jouluna. Jonkun verran sataanut. Todennäköisesti sataa tänäänkin ja tämmönen vähän harmaa keli. Ei ollut valkoinen joulu tänä vuonna Italiassa. Mutta tässä nyt näkyy ehkä sitten vielä, kun puutarhurit on tehnyt hommia, tuolla alkaa olemaan osa pihaa jo ihan siisti. Ei toivoakaan, että vuoret näkyisi tällä säällä. Keittiö on vähän ehkä ahas. Nyt ainakin kun on jouluna tehty ruokaa vähän enemmän, niin pikkusen ehkä saisi olla isompia laskutilaa enemmän, mutta hyvin tässä nyt on lopulta kuitenkin sitten pärjätty ja sieltä on tullut laatikoita ja muuta jouluruokaa uunista. Sarin tekemät piparkakku kuuset on jo päässeet osaksi parempiin suihin. Nämä hyllyt on tänne tehty ja tää oli aika hirveä tää keittiö kieltämättä silloin kun me tämä asunto saatiin tai kun se ostettiin ja tänne muutettiin. Nyt se on jo vähän parempi. Pitäis puristaa mehuksi nämä appelsiinit. Siihen saatiin kaupan päälle tämmönen laite. No niin, täällä meidän ruokailuhuone. Silloin kun tää hankittiin tää talo vuosi sitten, niin tää oli enemmänkin semmonen käyttämätön huone, missä oli jotain vanhaa toimistopöytää ja todella vanhaa tietokonetta ja muuta, eli ei käytössä varsinaisesti. Me ollaan nyt tätä käytetty ruokailutilana. Täältä löytyy sitten tällainen astiakaappi myös ja kauniit lasiteokset tosta ovesta. Tää on hankittu paikallisesta kirpparista tai Alessandriasta muistaakseni. Matto on myös
Sarin hankintoja. Tällainen ehkä vähän itämaistyylinen villamatto. Sopii tänne ihan kivasti ton lattian kanssa. Kyntteliköt on myöskin sitten markkinoilta tai kirppareilta tehtyjä löytöjä, niin kuin suuri osa näistä meidän lasiesineistä, mitä täällä on. Miinus nämä huikean taiteelliset saviesineet, jotka on tehty Suomessa savikurssilla. Löytyy myös tällainen sitruuna, joka on nähnyt parempia aikoja. Täältä kauniina päivänä näkyy vuoret sitten. Tänään ei ole ehkä semmoinen päivä. Siellä on kans jostain kirpparilta hankittu tommonen kulmahylly, jossa nyt ollaan pidetty lähinnä sitten jotain, mitä täällä ruokailuhuoneessa tarvii. Kulmassa on sitten serverikaappi. Ei mikään kaunokainen, mutta ei nyt ole parempaakaan paikkaa sille. Mutta tää on hyvin toiminut ruokailuhuoneena ja katsotaan nyt sitten, kun päästään jossain vaiheessa tämän huoneen kimppuun, niin mitä tehdään sitten lopulta. Tässä on joitakin taideteoksia, mitä tuotiin Suomesta. Näitä on ehkä esitelty aiemminkin, mutta ne on nyt täällä. Tää on ehkä sellainen Jaana Matsonin taulu, mikä sitten ehkä oli sellainen yksi inspiraatio, että haluttiin vähän jotain ton tyylistä lähteä hakemaan ja päädyttiin nyt Italiaan. Ei ole merta, mutta muuten on vanha maalaistalo ja hedelmäpuita. Ja siinä on sitten vielä Kirsti Tuokon Glorian kevättaideteos. Hieno. Ainakin meidän mielestä. Tällainen ei oikeastaan niin kuin rakenteellisesti tehty paljonkaan. Kristallikruunu on löytänyt paikkansa tosta. Ollaan se kunnostettu ja Sari on tehnyt nuo verhot tonne. Mutta muuten oikeastaan ei olla edes maalattu tätä puolta. Arton työhuone on kans jo ihan viihtyisän oloinen ja löydettiin toi vihreä pöytälamppukin tänne, mitä Arto toivoi. Ja tänne siirtyi tää sohva oli alun perin olohuoneessa, mutta tää on ihan kiva tässä. Kodinhoitohuone taisi olla aika lailla ensimmäisiä asioita, mitä laitettiin kuntoon. Eli täältä siirrettiin vanhat kaapit tonne yläkerran kylppärin. No sekin on vähän semmoinen niin kuin varastotila kautta kodinhoitohuone. Ja täällä on nyt sitten pyykinpesukone, kuivausrumpu ja sitten vähän hyllytilaa, mutta saatiin tästä tilaavampi tällä tavalla. Ja sitten meillä on itse asiassa 4 pyykkikoria tuossa reunassa, eli pystyy hyvin myös lajittelemaan pyykkejä valmiiksi. Tämä kylppäri on nyt toimiva tällä tavalla toistaiseksi, mutta myöhemmin me haaveillaan, että tästä saisi vähän isomman kodinhoitohuoneen ja sitten ehkä suihkukoppi riittäisi ja tuohon pikkukodinhoitohuoneeseen puolestaan voisi tehdä vierasvessan. Tähän sopisi paremmin pikkuinen vierasvessa, entä tämmöinen kodinhoitohuone, joka kuitenkin jää vähän ahtaaksi. Tämä yläkerran kylppäri on myös ihan siisti ja toimiva tältä erää. Tässä on suihkukoppikin, mutta se olisi ehkä fiksumpi paikka sille. Se on siis täällä oven takana.
Mutta fiksumpi paikka sille olisi ehkä tuolla syvennyksessä, missä on nyt ne entiset alakerran kodinhoitohuoneen kaapit. Mutta katsotaan, ehkä me joskus rempataan vielä tämäkin. Täällä yläkerran makkarissa alkaa muuten olla valmista, mutta valaisimet vielä puuttuu. Tuossa on yövaloille sängyn molemmin puolin paikat ja sitten vielä yksi muukin valaisin. Sänkyyn pitäisi vielä ommella pellava vuodenvaatteet ja sängyn peitteet. Nyt on vielä vanhat tässä. Mutta muuten tosiaan aika lailla valmista. Täällä on Arton jotain serverijuttuja ruksuttelee. Ja kukas se siellä? Niin. Tuleeko istuskeltua siellä? Ei kovin useasti. Mä oon välillä, jos mä oon soitellut vaikka kavereitten kanssa, niin tää on semmonen rauhallinen paikka istuskella. Koska täällä on niin paljon tätä hälyä, kun kahdestaan asutaan isossa talossa. No niin, hyvä, että sullekin on löytynyt joku rauhallinen soppa. Hyvä. Eli nyt on joulukuun loppu. 25. Takana näkyy nyt toi toinen loma-asunto, jossa on noin rakennustelineet. Se on lähdössä nyt remppaan sitten. Varmaan tämän vuoden puolella vielä ehtii muutaman päivän tehdä ja sitten jatkuu tammikuussa isommin. Ja siinä tosiaan onkin vähän enemmän remontoitavaa. Sitä ei ole varmaan asutettu pitkiin aikoihin ja siellä ei ollut oikeastaan ihan hirveästi tehty mitään. Keittiö ja kylpyhuoneet aika vanhoja ja ehkä laattavalinnat ja muut siellä oli ehkä semmosia, että ne lähtee joka tapauksessa niin uusintaan. Mutta jos käydään katsoo vähän, että miltä se näyttää nyt ennen kuin sille on käytännössä tehty yhtään mitään. Mitä me ollaan tehty, niin ollaan kannettu noin tavarten roinat sieltä pois sen ja siinäpä se ehkä niinku alkaa olemaan. Ei sillä ole tehty vielä niinku mitään. En ole toki käynyt nyt kattoo, että onko remppamiehet lähtenyt jo purkaa jotain, mutta epäilen, että ei, koska tuossa ennen joulua vasta laittelivat noita telineitä ja noita putkia, mitä kautta sitten purkujätettä heittelevät pois. No niin, siinä olisi kaunis alumiinirunkunen ovi. Niin, tuleeko minulle kissakavereita mukaan tonne esittelyyn? Te olette kyllä tosi aktiivista porukkaa. Tännekö astutaan sisään? Tänne on näköjään remppamiehet tuonut jo vähän tavaroita ja sähköt tänne tosiaan kytkettiin, että saavat käytettyä työkaluja. Sähkötkin oli ollut pois ties kuinka pitkään. Eli kun tullaan tästä sisällä, niin tää on ollut keittiö. Tässä oli semmoinen kaasuhella. Se ei ollut edes kytketty mihinkään niin kaasuun varsinaisesti, vaan kaasuputki mikä tuli, niin tuli vaan semmoisesta kaasupullosäiliöstä, mikä on tuossa kadun puolella sitten luukun takana. Tossa oli sitten tiskiallas ja sitten oli erilaisia tavaroita. Mutta mitä tähän tulee, niin tähän tulee makuuhuone. Eli tarkoitus on sulkea tästä tavallaan oven linjasta tää kiinni. Ja tähän tulee sitten yksi huone. Makuuhuone ja tästä ikkunaa sitten
suurennetaan. Mut hyvä. Tähän tulee siis nykyisen keittiön tilalle yksi makuuhuone lisää tähän. Tuolla näkyy tuo ikkuna, melko pieni. Tällä hetkellä niin siihen täytyy tehdä vähän suurennosta. Aiheuttaa jonkun verran purkutöitä, mutta ei voi mitään. No mä kuvaan tästä vähän toiselta kulmalta, niin näkyy tää paremmin. Eli oikealla näkyy toi ovi, mistä tultiin sisälle. Ja tähän tosiaan tähän linjaan olisi tarkoitus se seinä rakentaa. Ja tää ovi jää suunnilleen näille kohdille. Nyt tullaan sitten olohuoneeseen. Näköjään sähköpistokkeet on laitettu semmosella virityksellä. Eli tarkoitus tosiaan tehdä keittonurkkaus tähän. Tää on semmoinen pieni, vähän niin kuin siihen toiseenkin asuntoon tehtiin. Niin, siihen tulee sitten tiskiallasta ja sitten pystyy valmistamaan jotain ruokaa sitten, jos täällä viettää aikaa. Portaat menee uusiksi. Puretaan toki nämä vanhat pois ja tästä tulee sitten todennäköisesti puiset portaat, joilla tulee sitten kulmaa, ettei ne ole noin jyrkät. Ja joudutaan purkaa tosta ylhäältä kattoa pois, että saadaan ne järkevästi menemään ja siitä mahtuu kulkea. Nyt noin on hyvin epäkäytännölliset. Joo, no tää jää tämmöiseksi oleskelutilaksi. Tähän tulee sitten pellettitakka. Tulee myös tuohon noin. Sitten jos on syksyisin tai talvisin tai aikaisin keväällä vieraita, niin saa tehokkaasti lämmitettyä. Mitä? Tuohan pois sieltä. Tänään siellä muut. Mutta tässä on kylppäri, joka menee toki sitten kokonaan remonttiin. Eli vaihdetaan käytännössä kaikki pinnat ja tuohon tulee suihkuseinää ja tästä tulee sellainen moderni ja järkevä. Ja tähän sitten tämän linjassa tuonne yläkertaan niin tulee toinen kylppäri tähän asuntoon. Sellainen olisi tää alakerta. Mitä tästä nyt voi sanoa? Silloin kun tää ostettiin, niin täällä oli muutama sänky ja ei täällä oikeastaan kyllä muuta ollut sitten. En tiedä, onko tätä käytetty jossain tarkoituksessa milloin viimeksi, mutta kalusteista kannattaa ei ihan hiljattaa. Jees. Mitä? Voisi sanoa. Tähän tulee nyt sitten niinku kylppäri ja 2 makkaria. Eli tähän tulee yhteensä 3 makuuhuonetta tähän puolelle. Tähän tulee niinku seinä, josta sitten kuuluu tähän makuuhuoneeseen. Niin tosiaan tähän tulee seinä, millä tää jaetaan. Ja sitten tästä makuuhuoneesta tulee kylpyhuone. Ja täällä on tämmönen väliseinä. Hieno puinen. Niin tää puretaan pois ja tää suljetaan tää seinä. Ja käynti tulee sitten tuolta toiselta puolelta tähän huoneeseen. Eli saadaan kaksi makuuhuonetta tähän ja kylpyhuoneen. Ja tässä on kans sitten tarkoitus vaihtaa nuo ikkunat. Nyt en muista sitten, olisiko tähän pihan puoleeseen tullut sitten ranskalainen parveke. Joka tapauksessa niitä on ranskalaisia parvekkeita on tulossa.
Ikkunoita täytyy pikkusen isontaa, että saadaan sopivan kokoiset asuinkäyttöön tai tuommoiseen niin loma-asuntokäyttöön. Nykyisten rakennussäädöstön mukaiset. Siinä varmasti on. Kaikki lattiat menee uusiksi, pinnat menee uusiksi, ikkunaluukut tulee ja ovet tulee sitten uudet myöskin. Rumien alumiinisten tilalle. Ullakkotila, mikä itse asiassa on sinne yhteydessä sinne meidän yläkattoon, että tonne nyt todennäköisesti ei tule muuta kuin uusitaan tuo luukku vähän paremmin ja semmoiset tikkaat, integroidut tikkaat, mitä pitkin pääsee sitten tonne, jos tarvitaan. Lähinnä siellä nyt on tehty sähkövetoja ja ilmalämpöpumppuvetoja. Niitä tehty tuolla. Ja tosiaan ilmalämpöpumput tulee sitten kaikkiin makuuhuoneisiin tässäkin asunnossa. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa.